Noni, morjens vaan kaikille. Eli nyt olisi pyörän esittelyvideo. Tätä on monet toivonut ja tää olisi pitänyt jo kauan sitten tehdäkin, eli aloitetaan tää tour ehkä kaikista tärkeimmästä osasta koko pyörää, joka on siis akku, joka siis löytyy täältä rungon sisältä. Sitä nyt ei, mä nyt ala availemaan näitä sivupaneeleita tosta ollenkaan, mutta ei siinä ole paljon mitään nähtävääkään. Siinä on periaatteessa vaan musta mötikkä siellä sisällä. Eli 22S 16P 82 volttinen ja 48 ampeerinen akku löytyy tästä. No niitä LGn HG2 kennoja, mitä tässä pyörässä on käytetty. Eli niistä voi ottaa semmoista piikkiampereita, joka siis olisi semmonen 20 amperia per kenno. Ja sitten täältä pyörän edestä löytyy BMS:n LCD-näyttö. Tuohon voi myös yhdistää Bluetoothin, jolloin sitten voi säätää niitä BMS:n asetuksia. Niistä tulee vielä sitten erikseen semmonen video, missä mä käyn noita kaikkia mahdollisia asetuksia läpi. Ja sitten erittäin vahvana kakkosena akun ja BMS:n jälkeen niin on luonnollisesti moottori. Eli tässä pyörässä on käytössä GUS 273 moottori ja tähän moottoriin on laitettu myös ferrofluidia. Ja sitten moottorista on hyvä siirtyä jarruihin, eli jarruina täällä toimii Tektron Auriga-komppi takana. Tommonen 203 millinen peruslevyjarru. Ja edestä löytyy Tektron Auriga E-Twin levyjarrut ja kaliperit sieltä molemmilta puolilta. Eli pyörä pysähtyy suhteellisen hyvin jopa noilla tavallaan polkupyörätasoisilla jarruilla. Hyvänä lisänä näistä Tektron Auriga E-Twinissä on justiin se, että kun painaa jarrua, niin täällä on tämmönen pieni johto. Sieltä menee signaali sitten moottoriin, joka osaa sitten sammuttaa moottorin pois käynnistä ja sitten myös käyttää sitä regen-jarrua siihen kivasti päälle, joten pyörä pysähtyy oikein hyvin. Ja sitten jarruista on ihan hyvä siirtyä tähän. En nyt tiedä tällä oikein nimeä, mutta tässä on vähän asetuksia. Tää on nyt teipissä kiinni, kun mä oon kaatunut tää kädessäni. Tästä siis saa tööttiä. Ja sitten tästä, eli vihreä on töötti, punainen. Siitä painetaan pohjaan, niin tulee valot päälle. Myös tänne taakse. Tulee 2 LED-lamppua molemmille puolille. Silloin kun tämä vipu on laitettu kokonaan vasemmalle puolelle, missä se on nytten, niin se meinaa sitä, että se on rajoittamaton. Eli täällä nyt pääsee justiin se päälle 100 ja sieltä tulee se maksimitehot. Ja sitten kun se laittaa tuohon keskiasentoon, niin silloin se on rajoitettu siihen 25 kilometriin tunnissa. Ja sitten paras ominaisuus koko pyörässä, niin laitetaan kokonaan oikealle, niin tässä on pakki. Eli tätä voi pakitella menemään, jos siltä tuntuu. Kontrollerina tässä pyörässä toimii Subvotonin 72150. Se löytyy justiin täältä sisältä. Mulla on Unlocked-versio tästä kontrollerista, joka antaa sitten mun mahdollisuuden nostaa ampeerimäärää jopa 200 piikkiampeeriin. Tällä hetkellä se on nyt siinä 175, mikä on ollutkin oikein hyvä ja riittävä. Ei ole tarvinnut sen enempää ottaa irti. Ja sitten jousitukseen. Eli edestä löytyy DNM:n USD 8A jousitus, 200 milliä travelia, ihan bueno, ainakin tälleen kesällä. Ja sitten takaa löytyy täältä DNM:n RCP3. Sekin on oikein hyvä justiin tälle pyörälle, kun painoa on takana ton moottorin takia suhteellisen paljon, niin toi osaa ottaa niitä hittejä justiin silleen oikein vastaan. Jousituksen hyvänä ystävänä on luonnollisesti lokasuojat, eli mulla on
Täällä takana on tää Mudhugger. Se on justiin oikein kokonen. Se peittää ton koko takarenkaan oikein buenosti. Ja sitten edestä löytyy myös Mudhuggerin lokasuoja. Vähän speksejä renkaista, eli tosiaan 19-tuumaiset Excelin vanteet. Kumeina tällä hetkellä on Shinkon SR 241 Trail Tire, eli niissä on vähän tommoset syvemmän puoleiset nappulat. Ne toimii aika hyvin tuolla asfaltilla justiin, ja sitten näissä on tosi paljon kulutuspintaa, ettei tarvi ihan heti alkaa vaihtelemaan renkaita. Ja sitten täältä pyörästä löytyy vielä sivupaneelista USB-laturi. Eli se on 13-volttinen. Siitä saa oikein hyvin puhelinta ladattua, kun se on tuossa ihan vieressä. Ja siis koko pyörä on värjätty RAL 9005 värillä, joka on siis tommonen jet black musta. Ja sitten noi vanteet on värjätty RAL 4010 värillä. Tää ominaisuus tavallaan tulee vakiona, kun sä ostat pyörän Cyclone e-bikilta, eli sä saat päättää tämmösiä aksenttivärejä. Voit alkaa ihan hulluksi näiden sivupaneelien värien kanssa ja tän jousenkin kanssa, jos siltä tuntuu. Mä oon laittanut sen linkin tonne descriptioniin ja sieltä saatte 4% alennusta, kun käytätte koodia Manaatti4. Eli todellakin käykää tsiikaa se nettisivu. Ne ei ole ihan kokonaan valmiit vielä, mutta jos on mitään kysyttävää, mitä haluatte tietää, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä niihin tai muhun. Mä autan mielelläni kaikkiin sähköpyöriin liittyviin asioihin. Tilaa kanava klikkaamalla tosta noin, jos haluat nähdä lisää sähköpyöriin liittyviä videoita. Joo, nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!